Moikka moi ja tervetuloa videon pariin. Tämän videon aiheena on käyttöliittymän integrointi Beckhoffin PLC-projektille. Käydään tähän videon alkuun läpi, minkälaisesta kokonaisuudesta tässä on kyse. Laitteistona tässä on Beckhoffin koulutuslaite, jossa on PLC-ohjain ja IO-moduuleita. Tässä kyseisessä laitteistossa on vielä 3 väyläkoppleria, mutta niitä ei tässä projektissa käydä läpi. IO-moduuleihin on kytketty laitteita, joilla voi demonstroida ohjelmien toimintaa. Täältä löytyy 3-asentoinen vipuvalitsin, 5 painiketta, joissa on myös merkkivalot. Huomioitavaa on kuitenkin se, että painikkeet on kytketty tulomoduuliin ja merkkivalot lähtömoduuliin, joten valot ja painikkeet ovat erikseen ohjelmoitavissa. Painikkeiden vierestä löytyy säätönuppi, joka on kytketty analogiseen tulomoduuliin, ja nupin vierestä digitaalinen näyttö, joka on kytketty analogiseen lähtömoduuliin. Näillä komponenteilla voidaan siis demota kaikkia 4 erityyppistä IO-tuloa ja lähtöä. Mä olen luonut tänne valmiiksi järjestelmään esimerkkiohjelman ja kutsutaan sitä vaikka päämoottoreiden ohjauspaneeliksi. Tässä kuvitteellisessa projektissa PLC-yksikkö IO-moduuleinen voi olla sijoittuneena vaikkapa konehuoneeseen lähelle näitä päämoottoreita ja käyttöliittymän grafiikkaa käytetään valvomosta käsin, eri paikasta kuitenkin kuin missä nämä moottorit sijaitsevat. Koitetaan tällä demolla osoittaa valvomohyötyjä moottoreiden ohjaamisessa ja valvomisessa. Katsotaan seuraavaksi, kuinka tämä ohjelma toimii, eli päälogiikka, joka on toteutettu PLC-logiikkaohjelmoinnilla käyttäen Structured Text-ohjelmointikieltä. Pistetään koneet käymään tästä 3-asentoisesta kytkimestä. Huomataan, että sininen merkkivalo alkaa vilkkumaan sen johdosta, että järjestelmä on pistetty käyntiin. Moottoreiden käyntinopeutta voidaan säätää tästä säätönupista ja moottorit saavat säätöarvoksi 0-100%, joka näkyy digitaalinäytössä. Tästä kun nyt nostetaan vähän nopeutta, niin näytölle tulee säätöarvo ja vihreät valot alkavat vuoron perään vilkkumaan osoittaakseen moottoreiden pyörimistä. Ja nämä vihreät merkkivalot vilkkuvat sitä nopeammin, mitä enemmän moottorille annetaan nopeutta säätönupin avulla. Ja vastaavasti hidastuu, kun vähennetään nopeutta. 3-asentoisesta kytkimestä voidaan valita moottoreiden nopeusskaala-alue. No, mitä tämä sitten tarkoittaa? No, se tarkoittaa sitä, että jos valitsin on käännetty vasemmalle, niin kuin nyt, niin säätönupista voidaan asettaa moottoreille maksimissaan 50% maksiminopeus. Näytölle tuli 49. Eli koko nupin säätöalue on 0-50%. Jos kytkin käännetään oikealle, niin säätönupista voidaan säätää moottorinopeus täyteen 100%. Eli koko nupin säätöalue on tällöin skaalattu 0-100%. Huomataan, kun viedään tästä yli puolen välin, niin päästiin 60%. Ja tämä täysi nopeusalue vaihtaa merkkivalon palaamaan yhtäjaksoisesti. Mutta nyt me huomataan, että tänne on syttynyt punainen valo. Ja punaiset valot merkitsevät yleensä jotain virhettä, huollon tarvetta tai muuta huomiota vaativaa toimenpidettä, niin kuin varmaan nytkin tässä tapauksessa.
Mennään siis katsomaan tämän laitteen valvomon käyttöliittymää. Ennen kuin selvitetään, mitä tämä punainen valo kenttälaitteen hallintapaneelissa tarkoittaa, niin käydään läpi, mitä mä tähän valvomokäyttöliittymään olen muodostanut. Tämä iso viisarinäyttö vasemmalla näyttää moottoreille asetetun säätötehon. Eli jos mä täältä laitteen puolelta säädän moottorin tehopyyntöä, niin me nähdään se heti täällä valvomosta käsin myös. Tämmöinen viisarinäyttö on siitä näppärä, että siitä näkee nopeasti vilkaisemalla, mikä on sen hetkinen säätöteho. Sen lisäksi mä olen lisännyt tuohon mittarin alaosaan tällaisen numeronäytön, josta näkee tarkan arvon myös. Ehkä näitä desimaaleja voisi vähentää tässä esimerkiksi. Eli näille eri näyttömuodoille on erilaiset tarpeensa. Moottoreiden ohjaustilan näkee tästä tilanäytöstä. Nyt se on full, keskellä standby ja vasemmalla tämmöinen 50% ekotila. Näppärä. Ja sitten me päästäänkin siihen punaiseen merkkivaloon. Täältä valvomosta käsin nähdään, että huollon tarpeen ilmaisin on syttynyt päälle. Se on siis se sama valo, joka palaa siellä kenttälaitteen päässä. Oikeassa tilanteessa huoltomies menisi huoltamaan moottoreita ja huollon jälkeen voidaan kuitata huolto tehdyksi painamalla tätä huollon kuittausnappulaa. Kun me viedään hiiri nappulan päälle, niin se antaa ohjeet, että nappulaa pitää painaa alhaalla yhtäjaksoisesti 3 sekuntia, jonka jälkeen merkkivalo sammuu ja kuittaus ja huollon kuittaus on valmis. Mä olen luonut tähän myös tällaisen scrollbarin, josta voi seurata 3 sekunnin painamisen toteutumista. Ja näin huoltovalo on sammunut tältä valvomosta kuin myös kenttälaitteen päästä. Alasvetovalikot on näppärä tapa, kun pitää tehdä käyttöliittymässä valintoja, jotka on määritelty ennalta. Tässä tapauksessa mä olen määrittänyt tänne 4 eri vaihtoa huoltoväliksi. 15 ja 30 sekuntia, minuutti ja 2 minuuttia. Kun mä valitsen sieltä uuden arvon, niin se astuu voimaan heti. Moottoreiden huoltolaskurina on tällainen näppärä bar display, jonka maksimiarvo muuttuu dynaamisesti sen mukaan, mikä on valittu huoltoväliksi. 30 sekuntia, 2 minuuttia, minuuttia. Se muuttaa tämän maksimiarvon tänne. Ja kuten me huomataan, niin huoltoon liittyvät asiat on ryhmitelty omaksi osuudeksi tähän näytön oikeaan laitaan. Meillä on vielä täällä yksi toiminto, jota ei olla käyty läpi. Moottoreiden ylikuumentuminen. Mä olen ohjelmoinut suoraan ohjelmakoodin, että jos moottoreita ajetaan yli 5 sekuntia 95% säätöteholla, niin moottorit ylikuumenevat ja siitä syttyy moottoreiden ylikuumenemisen merkkilamppu. Tämän lisäksi laitepäässä molemmat punaiset merkkivalot alkavat vilkkumaan vuoron perään ilmoittaakseen myös kentän puolella, että toimenpiteitä vaaditaan. Pistetään tällainen tilanne voimaan, eli asetetaan moottorit käymään yli 5 sekuntia täydellä teholla. Ja näin nähdään valvomossa
että merkkivalo syttyi ja kentällä punaiset vilkkuvalot vilkkuvat vuoron perään. Tämän toiminnon normaaliksi palauttaminen vaatii kuitenkin kentällä toimenpiteitä, kenties moottoreiden tarkastusta, korjausta tai ylimääräistä huoltoa, joten on luonnollista, että tämän tilanteen resentointi pystyy tekemään vain kentältä käsin. Ja se tehdään painamalla molempia punaisia painikkeita yhtäaikaisesti muutaman sekunnin ajan. Noin. Resetoidaan vielä huollon kuittaus, niin tilanne palautuu täysin normaaliksi. Moottoreille vielä vähän tehoa. Noin 15%. Näin me ollaan käyty läpi kaikki toiminnot ja käyttöliittymäelementit. Niin mennään katsomaan itse ohjelmakoodia. Tämä video ei käsittele varsinaisesti tämän logiikan ohjelmointia, vaan painottuu enemmän käyttöliittymään, niin mä en käy kaikkea läpi, mitä tässä ohjelmassa tapahtuu, mutta mä näytän vähän ohjelmarunkoa. Jos sua kiinnostaa enemmän tämän koodipuoli, niin sä voit pysäyttää videon ja tutkia ohjelmaa tarkemmin. Mä tuun scrollaamaan tätä ohjelmaikkunaa kohta, niin tässä videossa tulee näkymään koko koodi. Sitten se pitää vaan pysäyttää eri kohtaan, jos tästä koodista haluaa kokonaisen kuvan. Ja tätä koodia on koitettu kommentoida niin, että sen toiminta selviää sitä lukemalla. Mutta se, mikä auttaa ohjelmoinnissa ja sen muutoksissa sekä jatkokehityksessä, on se, että rakenne on loogisesti jaoteltu. Tässä esimerkiksi omiin osioihin on jaettu fyysisesti liitettävät muuttujat, sisäiset laskentamuuttujat, HMI-rajapinnan liittyvät muuttujat ja niin edelleen. Näin esimerkiksi, jos sä teet jonkun uuden objektin, vaikka käyttöliittymä varten, niin sä saat laitettua sen selkeästi omaan paikkaan, jolloin muutokset on selkeämmin nähtävissä, ja jos pitää tehdä myöhemmin muutoksia, niin sä löydät ne helpommin. Eli vaikka muuttuja voisi määritellä yhteen pötköön, niin esimerkiksi tällainen ryhmittely auttaa luomaan helpommin ymmärrettävän kokonaisuuden. Itse ohjelmapuolella ajatus on melko samanlainen, eli toiminnot on loogisesti omissa osioissaan ja ne on kommentoitu selkeästi. Näin muutokset ja korjaukset on helpompi toteuttaa. Tässä mä rullaan koko koodin läpi. Näin. Eli tämän laitteen koodi mahtuu tällaiseen ikkunaan. Selkeätä ja loogista. Tähän väliin mä voisin näyttää, että missä nämä fyysiset muuttujat on linkitetty IO-moduulin tuloihin ja lähtöihin. Vasemmalla olevasta hakupuusta päästään tekemään asetuksia ja muutoksia oikeastaan koko järjestelmän osalta, myös IO-moduulien. Projektin aikana mä olen skannannut täältä IO-osiosta kaikki moduulit, jonka jälkeen ne löytyvät täältä hakupuusta. Muuttujat voitaisiin linkata suoraan näistä moduuleista, mutta mä näen, että tehokkaampi tapa muuttujien linkityksen moduuleihin tapahtuu projektin puolelta, eli täältä ylhäältä. Tuosta inputit auki. Eli tässä kohtaa näkee projektin nimen alta PLC Task Inputsit ja Outputit, ja sä näet heti, mitkä muuttujat voisi linkata fyysisiin kanaviin. Esimerkiksi tässä on
vipuvalitsimen vasen asento ja se on linkattu tulomoduuliin 3 kanava 1. Tämä on moduuli 3, kanava 1. Ja näin on tehty kaikille fyysisille muuttujille. Ne on linkattu sisääntuloihin ja ulostuloihin. Sitten voitaisiin katsoa vähän käyttöliittymän konfigurointia. Erilaisia käyttöliittymäkomponentteja on tarjolla Toolboxissa runsaasti. Ja ehkä suurin haaste käyttöliittymän rakentamisessa onkin se, että mikä objekti sopii mihinkin käyttötarkoitukseen. Se oikeastaan selviää kokeilemalla ja koittamalla mahdollisimman paljon erilaisia objektityyppejä ja lopulta alkaa hahmottamaan, mikä sopii mihinkin tarkoitukseen. Kun objekti on valittu ja raahattu käyttöliittymäikkunaan, niin tärkein parametri on ohjelmamuuttuja, joka linkitetään objektiin. Esimerkiksi tämä päänopeusnäyttö, siinä muuttujaksi on valittu Mine-pääohjelman airspeed. Muuttujat kannattaa nimetä niin, että nimestä näkee heti, mikä on muuttujatyyppi. Tästä muuttujan nimestä näkee, että kyseessä on real-muuttujatyyppi, kun taas esimerkiksi merkkilampun kohdalla muuttujan tyyppi on boolean. Eli boolean tyyppi on joko true tai false, päällä tai pois. Objektista riippuen erilaisia parametreja tai asetuksia on vaihteleva määrä. Tässä nopeusnäytössä mä olen määrittänyt, että asteikko on 0–100. Ja viisarin väri on punainen. Katsotaan seuraavaksi huoltoon liittyviä objekteja. Avataan painikkeen Properties-valikko ja katsotaan, miten painikkeen toimintaan ollaan vaikutettu. Painikkeen näkyvä teksti on staattinen ja se näkyy Properties-kohdan valikossa teksti. Tästä näkee myös, että kun hiirtä pidetään painikkeen yläpuolella, niin tulee ohjeistus, johon voi kirjoittaa tarkentavia ohjeita painikkeen käyttöön. Painikkeen toiminta perustuu siihen, että kun sitä painetaan joko lyhyesti tai pitkään, niin se vaikuttaa jonkin boolean tyyppisen muuttujan tilaan. Tässä esimerkiksi painikkeen pohjassa pitäminen muuttaa muuttujan HMI B mine reset btn muuttujan truth-tilaan. Se näkyy tässä. Vieressä oleva tilapalkki saa reaalimuuttujan arvon ohjelmamuuttujasta. Ja tässä muuttujaksi on määritelty HMI rmine progress. Huoltovälin valinta tehtiin alasvetovalikon kautta. Tämä on näistä kaikista objekteista ehkä monimutkaisin, sillä listaa varten on pääohjelmassa pitänyt tehdä arrow-tyyppinen listamuuttuja ja valinta päätyy toiseen muuttujaan, jonka nimi on tässä unSelected Mind Index. Eli alasvetovalikossa tarvitaan lähtötiedot ja muuttuja, johon valinta kohdistetaan. Tässä on lista ja tähän muuttujaan se valittu valinta tallennetaan. Huoltolaskurin dynaamisen mittarin skaala muuttuu sen mukaan, mikä on valittu huoltoväliksi. Usein kiinteissä mittareissa, kuten moottoreiden nopeusmittarissa, skaala on staattisesti määritetty 0–100, niin kuin päänäytössä.
Mutta tässä huoltolaskurissa maksimiarvo mittarille tulee muuttujasta f-mind limit seconds. Kun laitteiden käyttöliittymiä suunnitellaan ja toteutetaan, niin tulee aina miettiä, mikä on käyttöympäristö, jossa sitä tullaan käyttämään. Käyttöympäristö voi olla laitteen läheisyydessä tai kaukana siitä, kuten esimerkiksi valvomossa. Ja tämä vaikuttaa siihen, mitä käyttöliittymään laitetaan näkymään ja mitä toimintoja siinä pitää pystyä tekemään. Tässä esimerkissä huollot voi kuitata vain valvomossa, mutta ylikuumentumisen kuittaus pitää suorittaa itse laitteesta. Nämä ovat suunnittelun valintakysymyksiä. Tällaista käyttöliittymän parantamista voisi jatkaa vaikka kuinka pitkään. Tässäkin esimerkissä voisi lisätä enemmän laitteen parametreja valvomokäyttöliittymään suoraan muutettaviksi, kuten esimerkiksi moottorin ohjaustilojen säätövälit, jotka nyt on 0-50% ja 50-100%. Parhaimmillaan käyttöliittymää voi toteuttaa samalla, kun ohjelmoi logiikkaohjelmaa. Näin molempien kehitys tukevat toisiaan.